tervetuloa kaikki siellä ruudun toisella puolella. Sonojunois täällä ja tänään on 18. päivä, sunnuntai, viikko ennen hiihtolomaviikkoa, ainakin mulla, en tiedä miten teillä menee ne, mutta tänään mä kuvaan tällaista My Day-videoa ja pitkästä aikaa ylipäänsä mitään vlogi-juttua kuvaamassa. Ja miksi just tänään on se, että mä oon menossa tällaisen mieslapsen kuin Nexus King. Käykää ihmeessä kattoo siis Nexusen somet, niin löytyy tuolta descriptionista ja käykää varsinkin kattoo Nexusen YouTube-kanava, sillä on ihan sikalaadukasta sisältöä, se tietää kameroista kaiken, se osaa ottaa ihan sika hyviä valokuvia, videoita, osaa editoida. Nexus on muutenkin rento, sellainen huumorintainen tyyppi, niin käykää ihmeessä kattoo sen YouTube-kanava ja pistäkää sen kanavatilaukseen, sekin on tuolla descriptionissa. Siis Nexuksen kanssa ollaan tänään menossa Helsinkiin ottaa vähän valokuvia ja juttelemaan yhdestä projektista, mitä mä en vielä voi kertoa tällä, koska se on salaisuus, mutta mennään juttelemaan siitä ja käydään safkaamassa ja kattoo mitä me vähän tehdään. Ei mulla sellaista kummempaa, ajattelin vaan, että nyt vois kuvata tällaisen My Day-videon, kun on sellainen oiva päivä ja tästä saisikin oikeastaan ihan hyvä video katsoa vähän. Mut joo, hei, ei siinä. Tervetuloa kaikki kattoo mun päivää, joten mä nyt tästä menen koneelle ja venailla, että lähdetään sinne Helsinkiin päin. Joten jees. Joo, tähän väliin haluan siis nopeasti vielä sanoa, eli jos teitä kiinnostaa grafiikat tai tarvitte jotain grafiikkaa, niin käykää ihmeessä descriptionissa on linkki kattoo mun grafiikkakauppa. Mä oon siis uudistanut tän kokonaan, eli täällä on nyt niinku Fortnite, kuvapäkkejä ja kaikkea tällaista ja paljon selvemmin nää. Ja nää otsikot on englanniksi, mutta älkää huoliko, täällä lukee kyllä ja täällä on englanniksi ja suomeksi kyllä tekstit, että mitä mikäkin grafiikka tarkoittaa. Eli käykää ihmeessä kattoo. Niin täällä on tällä hetkellä alennukset, kun te katsotte tätä videoa, niin nyt on hyvä aika ostaa, jos tarvitte. Ja joo, ei mulla ollut muuta. We are going to the zoo. Täällä on meidän Korkeasaari. Mennään pitää tänne elämä. Me oltiin kuvailemassa tossa laiturilla, sit joku mummo tuli siihen. Sanoi, että voidaanko me siirtää, jos haluaa syöttää lokkeja. Me käveltiin tossa niinku parikymmentä metriä, siinä on kyltti, missä lukee, että ei saa ruokkia, just silleen, että well played mummo, well played. Dab for the video, please. Well, why you have one dad when you can have two dads? Luonnollisesti. Nexus. Mitä sulla on mielessä? Mitä? On mun koti. Mä asun täällä. 24H Gigantis Overnight Challenge. Joo, se on sovittu. Tästä tulee pikkukuva poseerassen kanssa. Tästä tulee 24H Challenge. Noin. Siinä on 24H Challenge. Technology. Tää on sitä ja niinku isot propsit Gigantille siitä, että täällä on niinku pelituoleja, mitä pääsee testaamaan. Ja täällä on oikeesti siististi laitettu tää pelimesto täällä. Täällä on kaikki hienoja pelituoleja ja kaikkea. Se tappii. Ainoa vain nää hinnat näissä, kun pakettiko, niin se on ihan liikaa. Muuten siisti mesta. Pretty good, yes. Ei oo kek, kun on keks. Mä oon autista. Nexus. Damn, Daniel. Kuin hyvät zoomi sun kamerassa. Mua ärsyttää CS, ja mä haluan purkaa vihaa, niin mä teen vaan näin. Oo. Mitä maksaa? Mulla ei sulla ikää siinä. Me tehdään se meidän projekti, eli sä editoit se. Ei näistä on Minecraft. Mä haluan Minecraftin mun pleikka 4:lle. Mistä täällä on Minecraft? Ei oo Minecraft. Ei oo Minecraft. Ei täällä on Minecraft. Mistä täällä on Minecraft? Onks tää se Minecraft? Tämähän on se Minecraft haamueditio.
Roho. Nexus. Kävisit joskus pesulla. Oi vittu. Jees, Viska Göra, me mennään nyt syömään Taco Kelloon eli Taco Belliin jotain, koska tuli nälkä ja on pakko mennä syömään, joten me nyt kartataan, että missä se mesto on. Mikä on Taco? Oh, now Viska Göra Taco Kello. And we are in the Taco Kello. Ja näin mun ateria on saapunut, eli Full Taco Supreme pehmeillä reunoilla, natsoilla ja jauhelihatäytteellä. Millä tuntuu, kun sun ateria tuntuu? Sun ateria tulee kohta. Onko sulla nälkä? Just mä lähden riehumaan, ei tästä syötiin. Okei. Joo, nyt me käytiin syömässä Taco Bell. Oli muuten oikeesti 6/5 Full Taco Supreme. Se oli niinku oikeesti paras paikka ikinä. Tottunut mäkkiruoka, niin se ei enää maistu niin hyvältä. Toi Taco Bell oli niinku tyyli toka kerta, kun mekin käyn siellä, niin. Oli kyllä erittäin hyvä ja nyt me etsitään Nesus Nasun kanssa joku lit-mesta, missä me saadaan lisää valokuvia tai jotain, en mä tiedä. Ja muistakaa kaikki katsojat, pitäkää lit-elämää. Joo, pitäkää lit-elämää. Pidetään yhdessä lit-elämää. Onks meillä tänään avoimet ovet? Nää on avoimet ovet. Me löydettiin Nexuksen kanssa tällainen raudanpumppausjuttu ja tää jätkä oikeesti hommaa sitten. I can feel my ass getting bigger. Tää jätkä hommaa itsensä tikkiin tällä perään. Siis mä tein tätä 100 askelta ja mä sain heti perseessä. Eli joo, me nyt seikkaillaan Nexuksen kanssa täällä ympäri Helsingiä ja yritetään mennä tonne verkkokauppaan. Me kierretään tätä rantaa pitkä, otettiin vähän kuvia tosta, toivottavasti tuli hyviä. Senhän itse määrittää kyseinen kameramies, nainen. Mä oon kameraman 420. Wannabe. Well, we found our what we tried to search and we found yes. Red Bull Green Edition kiivi omena. Noniin. Ekana ääni, kun tää avaa. Tää on ihan perus Red Bullin tölkki, hieno vihreä edition. Ääni kun avaa kunnolla. Perus Red Bull. Smooth, crispy. Sitten haju. Tässä haisee hyvin omena, just niinku pitääkin. Omena haisee, tuoksuu siis, ei haise. Tuoksuu Tää on kiivi. Häh? Tää on kiivi. Tää on kiivi omena. On. Tässä lukee kiivi omena. Just kämmä. Mut tuoksuu ainakin omena tosi hyvin. Sitten maistetaan. Tää näyttää, onks tää jopa on tällaista vihertävää. Joo, tää on tällaista vihertävää. Niin se pitääkin. Maistetaan. Tässä on se omenan maku, just niinku pitääkin. Tää on niinku omenamehua, mutta tuo jälkimaku on ehkä vähän sellainen niinku ns karhea tai sellainen ei niin hyvä, mitä se voisi olla, joten otetaan vielä yksi tällainen pieni höpä tästä. Joo, kyllä mä tänne loppuarvosanaksi antaisin 4/5, koska mä rakastan Red Bullia, mutta tässä oli vaan ehkä se jälkimaku vähän paha, ei niin kiiviväinen, enemmänkin vaan sellainen karvas, sellainen ällöttävä, mikä se on. En mä nyt tiedä mikä se termi on, mutta kumminkin sellainen niinku paha tuntomakujuttu. Eli 4/5, se oli uiven arvostelu GGVP 123. Käykää tilaa Edge Speaks ja Sauli Niinistö YouTubesta. Vihdoin! Monen tunnin kävelyn jälkeen. We are finally here. Kaikki tää reissaaminen näitten rantojen välillä, kaikki tää kipuaminen kallioita ylös ja alas ja kaikki tää loputon taistelu, me ollaan vihdoin täällä verkkokaupassa. Voittaja fiilis.
Nyt me pyöritään täällä ympäri ja katsotaan vähän ja tehdään jotain randomia, en mä tiedä. Katsotaan vaan jotain ja sitten me lähdetään takas keskustaan ja junalla takas himaan. Joo, katsotaan mitä me saadaan aikaiseksi täällä, mitä toi meidän Nexus-mies lapsi saa aikaiseksi. Se 2015. Liike. Eikö meillä ole kieli? Pepe, Jusu, mitä sun pupu tekee täällä? If I can say what I think about this place, I would write to the smash. Like this place very good, yes. Yes, we are waiting metro with Nexus, koska me missattiin eka metro about niin kuin 15 sekunnilla ehkä, jos osaisin laskea oikein, mutta ei sillä väliin. Me venataan nyt, että tulee metro, siis ratikka tänne ja sit mennään sillä tonne keskustaan päärautatieasemalle ja sit molemmat lähtee ja erkaantuu omiin koteihinsa homehtumaan. No niin, moro kaikki. Me ollaan nyt takas täällä kotona. Ihan sikaväsynyt olo. Meillä on siinä oikeesti nukahtaa legit, kun mä tulin takas, mutta oli oikeesti ihan saakelin hyvä päivä. Kiitoksia Nexukselle siitä ja kiitoksia valokuvista. Eli käykää siis ihmeessä kaikki, seuraa Nexusta kaikkialla someissa. Linkit on descriptionissa. Käykää todellakin ottaa Nexuksen YouTube haltuun. Siis sillä on oikeesti ihan älyttömän laadukasta ja hyvää kontenttia. Eli yritetään saada sille vähintään 5000 tilaajaa, mutta enemmänkin voidaan saada. Eli käykää kaikki tilassa sen kanavaan, Nexus on oikeasti ihan sika hyvää, joten käykää tekee se. Ja unohdin vielä mainita, mutta käykää siis kattoo Nexuksen kanavalla sen näkökulmasta tää My Day-video, eli mä jätän senkin linkin tonne descriptioniin. Mut joo, ei siinä. Kiitoksia kaikille, jotka katsoo tämän videon. Toivottavasti tykkäsitte ja painakaa peukko, jos haluatte nähdä lisää tän tyyppisiä videoita ja niin edespäin. Mutta ei siinä. Tykätkää, jos tykkäsitte, tilatkaa mun kanavasta ja tehnyt niin, käykää seuraamaan someissa linkin descriptionissa ja jakakaa tätä videota kaikkialle. Mut se on ensi videoon, joten siihen asti se on moro.